Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon taas vähän erilaisissa maisemissa, kun mä tulin viettämään iltaa tähän, katselemaan iltaa aurinkoa ja vähän ulkoilemaan tänään, kun on tullut taas editoitua niin paljon ja oltu sisällä koko päivä, vaikka se on ollut ihana kaunis päivä. Mutta mä haluaisin keskustella tänään vähän mun uusimmasta päätöksestä mun töiden kanssa. Ja niin kuin otsikosta ehkä huomasittekin, niin mä aion lyhentää mun työviikkoa. Tai itse asiassa mä oon tehnyt sen päätöksen jo, ja mä oon nyt jo, tää on nyt sit toinen viikko, niin tehnyt lyhyempää työviikkoa. Ja tällä videolla haluaisin vähän käydä taustaa siihen, että mistä mä sain tämmösen idean, ja miten tää on tähän mennessä mennyt, ja miksi mä aion tehdä tätä nyt ainakin vähintään kesän yli, ja sit miettii sit siinä kohtaa, että tarvitsi mun palata enää siihen normaaliin, että mä teen töitä vaan läpi viikon vähän silloin ja tällöin ja koko ajan siis. Mutta lyhyt muistutus tähän alkuun, jos kiinnostaa ilmainen osake, niin klikkaa tuon descriptionista linkkiä Trading212-palveluun. Eli jos sinne rekisteröityy, tekee minimitalletuksen ja käyttää koodia MSS, niin saa ilmaisen osakkeen, joka voi olla jopa 100 € arvoinen. Eli semmoinen pikku plugi tähän, käykää kurkkaamassa. Mä itse käytän tätä palvelua nykyään kaikkiin jenkkiosakkeisiin, koska se on täysin kuluton palvelu. Ainut kulu, mikä siellä menee, on valuutanvaihtokulu, mikä on 0,15%. Mutta jos kiinnostaa, niin kurkkaa tuolta alhaalta. Mulla löytyy myös videokanavalta tästä palvelusta. Mutta tosiaan, sitten keskustellaan tästä työviikkoasiasta. Mä lähdin kuuntelemaan tuollaista kirjaa, mikä oli muistaakseni ilmaista rahaa kaikille ja muita ideoita, joilla pelastaa maailma tai jotain tällaista. Se ilmaista rahaa kaikille oli ainakin se iso otsikko siinä kirjassa. Ja mä lähdin kuuntelemaan tätä kirjaa kiinnostuneena siitä, että no mikä tää on, siinä on hyvä otsikko. Ja siinä puhuttiin paljon esimerkiksi perustulosta, mutta sitten siinä on puhuttu myös paljon työviikoista ja siitä, että miten aiemmin on haaveiltu siitä, että, tai mietitty, että tulevaisuudessa me tehdään lyhyempää työviikkoa. Ja lopputulos onkin se, että nykyään me tehdään töitä vaan enemmän ja enemmän ja enemmän. Et nykyään niinku, ihmiset tuntuu vaan niinku tekemään töitä koko ajan. Toki tähän liittyy myös paljon se, että työ on ollut tosi isossa murroksessa. Eli esimerkiksi munkin työ niin on sellaista, että mä voin tehdä sitä tälleen jossain kauniissa maisemissa. Täältä näin kattelee, siellä näkyy Turun linna. Niin mulla on mahdollisuus tehdä mun töitä tämmöisissä maisemissa. Ja sit taas mun työ on myös tosi paljon enemmän kytköksissä mun yksityiselämään, koska mä tykkään seurata sijoituksia muutenkin ja siihen liittyviä asioita. Niin sit mun niinku työ on tosi paljon myös osana sitä mun ihan päivittäistä arkea, eli semmoisia juttuja, mitä mä luen ja mitä mä katson YouTubesta. Mutta sen takia, että se on just tosi isosti osa mun arkea, ja mulla on ollut vähän semmoinen, että mä oon tehnyt töitä just silloin, kun mulla on tehnyt mieli, tai silleen mä oon tehnyt niin paljon töitä koko ajan. Ja sit kun mä kuuntelin tuota kirjaa, niin mä ymmärsin, että olisi oikeasti järkevää miettiä vähän, että milloin mä teen töitä. Eli enemmän aikatauluttaa sitä, että milloin mä oon töissä ja milloin mä oon vapaa-ajalla. Koska se voisi näkyä monissa asioissa, muun muassa tehokkuudessa. Ja sit sitä kautta myös siinä, että mua ehkä vähemmän stressaisi työhön liittyvät asiat, kun ne olisi järkevämmin aikataulutettuna ja mietittynä. Ja tää sit sai mut päättämään semmoisia asioita, varsinkin nyt kun on kesä, ja mä tiedän, että sijoittaminen on semmoinen asia, mikä kesällä ei niin moni ihmisiä kiinnosta. Se nähtiin esimerkiksi viime kesänä, kun mun näyttökerrat laski tosi paljon, niin mä tein semmoisen päätöksen, että mä aion nyt kesän yli pitää perjantait vapaana. Ja mä lasken tähän perjantai-vapaaseen siis sen, että mä en tee mitään tähän pääkanavaan liittyen. Et moni joku teistä voi tietääkin, että mulla on toinen kanava, minkä nimi on Lari Heinonen, ja sinne mä teen frisbeegolfista videoita. Niin mä ajattelin, että mä voisin kuitenkin frisbeegolf-kanavan juttuja tehdä perjantaisin, ja ylipäätään vaan siis keskittää sen perjantain myös siihen frisbeegolfiin, koska se on semmoinen asia, mikä mua on nyt kiinnostanut tosi paljon, ja se on semmoinen, mihin mä haluan itse panostaa paljon. Ja nyt olisikin sitten tarkoitus kesän yli niin pitää perjantait pyytettynä frisbeegolfille ja muutenkin sitten seurata tarkemmin mun työaikoja. Eli siis nyt mä aloitin just viime viikon maanantaina sen, että mä kirjoitan ylös kaikki tunnit, mitä mä oon tehnyt töitä ja vähän kirjoitan siihen, mitä mä oon tehnyt, jotta mulla olisi niinku jälkikäteen selkeä tieto siitä, että paljon mä oon tehnyt viikon aikana töitä ja millaisia asioita mä oon tehnyt. Ja tää on niinku jo tässä kohtaa, kun tätä on nyt tällä hetkellä takana 1,5 viikkoa vasta tätä testiä, niin on huomannut jo paljon etuja tästä. Ja ensimmäinen etu on se, että mä oon tosi paljon paremmin keskittynyt töihin siinä kohtaa, kun mä kuitenkin seuraan sitä dataa, että kuinka paljon mä teen töitä. Eli siis kun mä esimerkiksi maanantaina aloitin, niin mä päätin jossain kohtaa, että no niin, nyt aletaan tekemään videoita, nyt aletaan kuvaamaan tai nyt aletaan tutkimaan. Mä en muista, mitä mä silloin ekana tein, mutta silloin kuitenkin niin
mä päätin, että nyt mä aloitan, katon kelloa, kello oli 9:30 ja sit mä tein töitä ja sit jossain kohtaa mä olin silleen, että no nyt vois pitää tauon tai tehdä jotain muuta ja sit mä kirjasin sinne ylös, että okei, nyt mä tein 2,5 tuntia töitä. Ja tää 2,5 tuntia oli erittäin hyvin käytettyä aikaa. Mä en muista, mitä mä silloin tein, mutta mä muistan, että mulla oli sen 2,5 tunnin jälkeen semmoinen olo, että mä oon vihdoinkin tehnyt töitä 2,5 tuntia putkeen, enkä silleen, että mä oon käyttänyt 2,5 tuntia, mistä mä oon 1,5 tuntia tehnyt töitä ja loput vaan niinku selaillut ees taas erilaisia juttuja. Ja sit on semmoinen olo, että joo, mä oon tehnyt 2,5 tuntia töitä, vaikka oikeesti tehokas työaika on ollut vaan se 1,5 tuntia. Ja tää on ollut niin kiva nähdä, just se, että mä oon enemmän sit keskittynyt siihen, että nyt on työaika, nyt tehdään töitä. Ja se on ihan sama, että onko se työaika siinä kohtaa vartin, onko se 1,5 tuntia, onko se 3 tuntia, onko se 7 tuntia. Mut kun se on työaika, niin se on työaika. Eli siinä kohtaa yritetään keskittyä täysillä siihen työhön, eikä miettiä sit millaisia viestejä on tullut kännykkään tai jotain uutisia, mitä tulee silmäiltyä sit siinä samalla. Ja tää on ollut niinku ehkä semmonen iso juttu, mikä nyt on näkynyt. Sit viime perjantaina, mulla oli eka perjantai vapaa, niin me oltiin Ahvenanmaalla Frivareissulla, tai itse asiassa me oltiin tietty perjantai matkustettiin sinne Ahvenanmaalle, niin se mun työpäivä sinänsä ei jäänyt ihan täysin tekemättä, koska mä tein just Friba-kanavalle, mä editoin videota, mutta niin kuin mä sanoin, niin mä lasken, että mä voin perjantaisin tehdä noita Friba-kanavan hommia kuitenkin, eli se perjantai vapaus on tällä hetkellä vaan silleen, että mä en tee näitä pääkanavan juttuja perjantaisin. Ja tää video tulee varmaan ulos perjantaina. Eli tällä hetkellä, kun te katsotte tätä videoa, niin mä en oo töissä. Eli mä en oo kattelemassa kommentteja tai postailemassa mitään muuta minnekään, vaan tänään mä oon vapaalla ja varmasti frisbeegolfaamassa tätä kuvaamishetkellä, koska se oli tarkoitus, mitä mä näin perjantaisin teen. Mutta mä olisin vaan tehdä tämmösen päivityksen tähän ja vähän avata niinku juttuja, että minkä takia mä oon päättänyt tämmösen tehdä. Ja tällä hetkellä on hyvä fiilis tästä, varsinkin nyt kun kesä tulee ja mä oon tosi innoissani taas frisbeegolfista. On ruvennut menee tosi mukavasti ja nyt on radat hyvässä kunnossa ja on tosi kiva päästä heittämään, niin se on, oli jotenkin tosi helppo päätös myös tehdä silleen, että pitää perjantaita jatkossa vapaana. Ja varsinkin se, että pyhittää ne frisbeegolfille ne perjantait. Mut tää ei sinänsä niinku varmasti tuu näkymään kanavassa muuten oikeastaan mitenkään, paitsi että ehkä perjantaisin näkyy vähemmän somepostauksia, eli esimerkiksi Instastoreita tai Twitterissä juttuja, niin perjantaisin mä koitan pysyä poissa niistä. Mutta jatkossa tulee ihan yhtä lailla niin kuin saman verran videoita mun on tarkoitus tehdä, ja mä uskon, että tää voi jopa tuoda mulle semmoista tehokkuutta, tää uusi tapa miettiä mun töitä, että voi olla, että tulee jopa enemmän videoita. Koska nyt on ainakin ollut semmoinen olo, että koska mä oon keskittynyt enemmän siihen työhön, mitä mä teen sillä hetkellä, kun mä teen sitä työtä, niin mä oon saanut paremmin tehtyä myös niitä töitä. Eli tämmönen pikkupäivittelyvideo vaan tästä tilanteesta. Eli siis tällä hetkellä, kun te katsotte tätä videota, niin mä oon viettämässä vapaa-päivää. Ja Friba-kanavalle on varmaan tullut uusi video, eli jos te tykkäätte frisbeegolfista, niin menkää ihmeessä kurkkaamaan sinne. Siellä puolella, siellä Instagramissa, Friba-Instagramissa, mua voi nähdäkin perjantaina. Eli jos kiinnostaa se, niin kaikki linkit on tuolla descriptionissa. Mut tästä aiheesta keskustellaan varmasti lisää kesällä ja sit varsinkin kesän jälkeen, kun tää homma tulee sinänsä niinku päätökseensä. Vaikka en mä tiedä, tuun mä päättämään tätä siinäkään kohtaa niinku kokonaan, mut tällä hetkellä tähtäimessä on se, että kesän yli vähintään tehdään tätä. Mutta päivitellään asiasta tosiaan lisää sit myöhemmin. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, että millaisia teidän työviikot on, millaisessa työssä te ootte, onko teillä mahdollisuus tehdä vähemmän töitä tai enemmän töitä. Esimerkiksi mun viime viikko oli 25 tuntia töitä, eli koko viikon aikana 25 tuntia. Ja mä sain kuitenkin tehtyä aika monta videoa, live-striimiä, kaikkea mahdollista. Mutta sellainen video tällä kertaa. Käy nappaa itsellesi ilmanen osake tuolta descriptionista ja me nähdään ensi videossa, tyypit.